Mahdollisuus. Ja se on aina hienoa, että oli upea viime kausi, se on historiaa, meillä on hienot muistot siitä ja nyt tää on taas uusi mahdollisuus ja se oli kiva nähdä meidän jätkiä takas täällä ja jätkät tuli lomalta, oli fressaantuneita, oli kiva alkaa pelaa futista ja niin kuin sanonut jalkapallossa joka päivä merkkaa ja tänään oli erittäin tärkeä päivä, että päästiin aloittaa tää meidän uusi prosessi 2022 ja tosi hyvä fiilis sillä ja tästä on hyvä jatkaa. Minkälainen ryhmä täällä nyt on kasassa? Pari uuttakin näin naamaa nyt viime kauden joukkoista. Ollaan saatu mukaan. Joo, no totta kai. Me ollaan KuPS, me ollaan laadukas joukkue ja meillä on tosi hyviä futajia täällä. Ja Joona Veteli ja Gabriel Pispo, uudet pelaajat tänään. Muutama jätkä vielä Inva-ryhmässä tuolla. Henkka puuttu vielä treeneistä, Aksu on huomenna treeneissä. Et sillä lailla niin kuin sanoin, laadukas ryhmä. Kova kilpailu pelipaikoista, mistä mä tykkään. Ja uusi kausi, se on aina uusi mahdollisuus jokaiselle. Mä toivon, niin kuin tapahtui viime vuonna, että siellä oli hienoja kasvutarinoita. Siellä tuli pelaajia. Varmasti oli pelaajia, jotka olisi toivonut, että kausi olisi mennyt paremmin. Jälleen uusi mahdollisuus tehdä parempi kausi siitä. Nämä on hienoja hetkiä, mutta nämä on erittäin tärkeitä päiviä sillä tavalla, että me päästään heti tekemään tätä meidän pelitavallista juttua. Me nähdään, että pre-season menee nopeasti. Kaudella on paljon pelejä. Me halutaan joka kilpailuun mennä. Mikä ei ole muuttunut, me halutaan menestyä, me halutaan voittaa. Niin se alkaa tästä ekasta päivästä. Et siksi oli kiva nähdä, että jätkät oli hyvällä jalalla. Tää 3 viikkoa tässä treenataan näin ja tää eka viikko pelataan pieni sisäinen peli tossa lauantaina. Seuraavalla viikolla saadaan eka treenimatsi, AC Oulu tulee tänne näin ja sitten joulukuun harjoitusjakso huipentuu. Kauden ekaa pokaliin. Lähdetään Mikkelin turnaukseen pelaamaan. Ilvestä hakaa MP:tä vastaan. Pieni turnaus, mikä jälkeen jäädään joululomalle. Ja totta kai. Se on enemmän, että päästään taas tähän futikseen, futis-actioneihin kiinni. Et jätkät on kuitenkin treenannut ihan hyvin tuon pienen lomankin tuossa noin, mutta futis on aina niin erilainen, kun aletaan pelaa. Täytyy totutella kroppa, täytyy ehkä enemmän totutella se ajatus taas, miten me halutaan pelata ja lähteä siitä niin kuin rakentamaan sitä hommaa.